Joo, elikkä tein nyt tässä videossa tosiaan esitellä tän mun harraste turbopäimähari. Tämähän on tämmönen E21 alkujaan ollut. Onko se 1.8 vai 1.6 bensa moottori M10. Nyt siellä on tosiaan tuo 2,5 litraa M20 moottori ja Max Pedingotsi maailman paras turbo ja vaikka mitään muuta ilman aikuista hömpettä. Ja tässä on tämä FK puolikuppipenkit ja korriin pultattu short shifteri. Se on joku eBay-malli ja 6-levyinen joustettu sintteri. Sitten siinä on noita autokauke lisämittareita. Joitakin niistä ei kaikki vielä pellolla, öljyn paine ei vielä pellolla. Sitten on tuo multikauke PLX. Ihan siistejä minusta. Saa tosiaan vaihdeltua noita värejä. Tuo näyttää seoksia. Ite tein tuonne tuommoisen LED-mittarista omalla sen päälle. Tehän vittu tämä höppälän sakki. Näin. Saa mä oon vielä kesken, mutta saa tälleen vaihdettua, että kuinka kirkkana nämä pallaa. 3D-printtasin nuo pohojat ja laittoin niistä ledit taakse. Lattiamato halusin päästä vielä tekemään itse uuden. Tämähän on ihan käypä peli ja semmonen 200-300 heppaa. Jotta siihen pintaan, se ihan kiva. Jos pääsis ensi kesän Pimmer-partyille, niin siinä olisi niinku se aika lailla tavoite tälle autolle. Ja sitten on. Siihen mä niinku pyrin. Mulla on tuolla hytissä tuo ahtopaineen säätö ja sitten mä tein tuohon näkyyköhän se tuolla on. Ite tein rosterista 3 tuuma pakoputken tuonne taakse asti. Mulle kyllä sanottiin, että ei voi tehdä 3 tuuman putkea, kun ei E21 saa menemään sitä takaa-akseli alta, vaan kylläkään mä oisin siltä saanut. Vähän se vielä korvin tietenkin lisä, kun sillä jo vielä kaikki kannatti ihan kiirisen. Ei tästä enää puutu vissiin mitään. Vittu, suuttimet. Varmaan on 7 kertaa käyttänyt ja napsutellut ja puhistellut, niistä aina jää joku auki. Tämä saattaa joku pari päivää seisua, ettei ne jää auki. Että jos jollakin joku kikka, mitä en voi saada pelaamaan, niin mielelläni kuuntelen, että olisikin vaan saada toimimaan. No kun alkaa aina päpyttää viille, niin vituttaa. Kaikki muu on tosiaan pakoputken rosteri ja pati downpipe. Ite tehty pakosarja, mutta mä haluaisin tehdä ite uue. Tuommoinen omistajan tekeleitä. Mähän pyrin siihen, että mä teen niin mahdollisimman paljon omia autoihin ite. En tykkää kun muut tekee mun autoihin. Sitten mulla on tuo Halteki, mikähän moottoriohje se oli. Mulla oli alkuun se Tatekki, mutta se ei pelannut, niin vaihtoi sen sitten sinne. Mitähän muuta tässä on? Keulastahan tämä on ihan puskuri ei ole just nyt paikalla, mutta se menee. Mulla on tuossa tuo iso väliä, samaan kuin se piltämä iso. Sitten on tuommoinen ilman putseri tuossa. Ja kesällä ajattelin maalailla, että varmaan punaiseksi tulee. Tää on niinku toinen auto, mitä mä ikinä maalaan. Mä joskus 13-vuotiaana maalasin semmosen Volkswagen Kättyn. Mulla oli semmonen juniorina. Se on vielä Finlandia kattoluukku. Tässä pitäisi jotakin videota osaa aikaa. En tiedä tuleeko seuraava videosta tästä. Vaan mulla on semmonen E32 Pemari. Näistä ei nyt tässä videossa, mä tein erillisen. Semmonen 32, niin siinä on tankiluukun alla yksi reikä, niin ajattelin, että jos sen paikkaa, mä oon sitä tosi paljon laitellut. Se on vähän ollut semmonen harjoitteluauto, on korrihommia harjoitellut siihen. Tullut ihan viksun näköinen. Niin mä varmaan siitä teistä seuraava video. Ja ehkä seuraavassa videossa, mitä tästä tulee, niin nähdään käynnissä tämä ja katsotaan, että onko seuraava videosta jo se penkkivideo, missä tätä penkitellään vai mitä tähän vielä tulee. Tämmösen, mulla on 3D-tulostin, niin tuohon 3D-tulostin onko se nyt 102 milliä tämä lähtö tästä. Ja sen muutin se 76 milliin, kun se on, kun se on 3 tuuma. Semmosen tekkiin tuohon, niin sai tuon ilman putsarin tuonne. Ja imusarja ajattelin alkaa vielä ite tekemään tähän.
Mä en tykkää tuosta vakiosta yhtään. Se mulla onkin tämmönen aika lailla väliaikainen systeemi. Tuossa vaan 90 mutkeista, kun ei löytynyt vakio tuolta kaasuläppään, niin laittanut tuommoisen jonkun V8 kaasuläpän tuohon. En tiedä tuonko sitä maalan konehuoneen, kun maalan autoja. Tää on vaan tämmönen harjoitteluautojahan nää mulle niinku on. Eihän mä näitä hommia oikein jossain. Kyllä suurin piirtein tiedä miten homma kulkee, mutta en oo vielä oikein ite niinku tekemään. Tää on niinku toinen auto, mitä mä ikinä turpota. Ja ensimmäinen olikin semmonen vakio dieselikone, mihin mä turpon laittoin. Tänne tulee tälle kanavalle varmaan tosiaan tästä autosta ainakin videoita ja suunnitteilla olisi hommata tuommoinen E30 ja mulla on ollut semmonen V8 E30, että jotenkin semmosen. Mutta katsoo mitä aika tuo tulla että minkälainen tulee. Tästä tulee varmaan eniten videota tästä autosta. Tämä on semmonen maakalla niinku eikä pienestä pitää unelma-auto. Tämä tuli, mä vaihtoin sen kätky silloin tähän ja antoi vähän välirahaa, mitä tuli silleen mulle. Ja ei tähän ollut laitettu kuin voimasiirto ja moottori silloin paikalle, että mä akalla kaiken muuta itse tein. Ja nekin on semmoista, niitä pitää tehdä vielä uudestaan niitä koneen kannakkeita sun muuta. Vähän huonosti tehty, mutta... Tai en mä tiedä, onko niin huonosti tehty, mutta mä haluan tehdä ne uudet. Nää vesiletkut tilasin Kiinasta, ei löytynyt melkein mistään näitä. En oikein ihan kunnolla sovii, mutta toimii kai ne. Ja onkohan nyt muuta siistiä kerrottavaa. Tosiaan kommentteihin saa kertoa, mitä teen väärinkään. Mä mitään vitun videota osaa kuvata. Ja mulla tulee parempaa kuvauskalustua varmaan aikalla heti. Ainakin mikrofoni. Ja tämmösiä. Mä ajattelin tehdä sitten semmosia, mulla on se rintahomma ja se päähiina tähän. Ne vois tehdä semmosia videota. Sitten on tuossa päässä kiinni tuo kamera. Mä oon tosiaan tämmösiäkin, jos on muita pämariharrastajia, niin mä oon 3D-tulostellut näitä mittaritelineitä. Niin kuin nämä kaikki on tehnyt itse. Niin jos on tarvetta, niin laittakaa ehdottomasti viestiä kommentteihin vaikka, niin voi jää hirveätäkin. Mä voin myydä noita ja no, kausupolkimiahan näissä menee tyyppivikana. Ne katkia aina, niin mulla on tämmönen saranoitu versio 3D-tulos, niin tämänkin. En oo vielä paikalleen kyllä laittanut, mutta toivotaan, että pelaa. Kertokaa ihmeessä, että mitä mä tein väärin ja jos tein jotakin oikein, niin kertokaa, että se on oikein. Mä vaan yritän tehdä mahdollisimman hyviä videoita ihan harrastuspohjaiselta. Ei mulla tässä niinku mitään semmoista... En mä varmaan ikinä jotain ammatikseni tuu tekemään. Tai mistä sitä tietää, mutta ideana olisi niinku työn ohella sitten tätä videota tehdä, kun harrastelen näitä autoja. Kaikista just autotapahtumista tunnekkäin videoita ja kaikkea tämmösiä. Ja en pelkästään tosiaan Pemaloita harrastele, että aika lailla kaikki tommoset vanhemmat autot vähän kiinnostelee mua, että justissa tuossa on varastella tuommoinen Corolla, semmonen, en osaa yhtään sanoa kyllä, että minkä aikakausi se on, mutta tuli asiakkaalta, mä oon tosiaan autokorjaamassa töissä, niin tuli asiakkaalta se, niin siihen pitäisi alkaa tekee keula niin kuin vähän kaikista osista, mitä aika lailla tontilta löytyy. Ja ajattelin, että siitäkin voisi tulla ihan mielenkiintoinen videosarja. Kaikkia tämmösiä, kertokaa ihmiset tippejä ja sun muuta ja rakentavaa palautetta aina tulee. Niihin se pitää mennäkin, mutta kiitos paljon katsomisesta ja palataan asiaan.